Tässä Miika, PS4, Sorro 95. Nyt mä kerron teille Dioxisista. Dioxis on legendaarinen Pokemon, joka ilmestyy tänne 7. päivä heinäkuuta. Eli sen toinen forme. Että voin sanoa, että se on aika... Se on puolustusforme. Niin ne kaikki sanovat. Sen takia Dioxis puolustaa itseään sillä formella. Koska formet on Dioxisilla erilaiset. Hyökkäys, puolustus, suoja. Kaikki mahdolliset. Eli jos sanotaan näin, että nyt Dioxis ilmestyy vain silloin, kun vaara uhkaa. Niin kaikki Pokemon-lehvat niin väittävät. Mutta en ole varma, miten se on, mutta kuitenkin. Dioxis käyttää erilaisia voimiaan, eli puolustusta ja kaikkea tällaista. Mutta nyt jos sanotaan, niin Dioxis ilmestyy vain silloin, niin kuin sanoinkin. Eli vain silloin, kun vaara uhkaa. Mutta se on avaruuden hallitsija. Eli jos... Niin. Niin mulla on se shinina, mutta en ole ihan varma, että miten sen niin kuin erottaa. Se on samanlainen Dioxishan se on, mutta se on vaan erilainen forme vaan. Ei muuta. Sen erottaa kyllä sitten. Tässä on aika iso, että voin sanoa sen. Jos kaikki ovat nähneet Dioxisin, niin kannattaa katsoa netin ihmeellisestä maailmasta sitä. Sieltä löytyy kaikki formet, mitä sillä on, erilaista muotoa. Kun oma koulutta ja ura alkoi, niin en tiennyt Dioxisista mitään sen jälkeen. En ollut silloin edes aloittanut tätä Pokemon Go:n pelaamista. Vasta silloin tajusin, että joo, nyt on legendaarisia Pokemonejakin olemassa. Mutta se on aivan totta. Mä itekin vasta hokasin, joo, nyt ei voi olla totta. Onko tää Dioxis? Niin vasta ekaa kertaa näkee sen. Se oli mun synttärilahjani. Silloin kun sain sen synttärilahjaksi sen Dioxisin. Eli shinina, se oli maailman paras lahja ikinä. Mutta sitten kun mulla on syntymäpäivät sitten elokuussa, niin silloin tulee aika mielenkiintoinen video. Silloin alkaa meidän harjoituspelit, että voitte sitten silloin vaikka kysyä multa kuulumisia ja tällaista. Mut mä vaan haluan teille kertoa sen, että Dioxis on aivan uskomaton Pokemon. Sen voimat ovat aivan mahtavat. Mahtavimmat, mitä maailmasta löytyy. Kun ite vasta tiesin, minkälainen Dioxis on. Mutta se on tavallinen on ihan ok, mutta sen formet on erilaisia. Että ne varmaan sitten tulevat teille joskus vielä tutuksi. Niitä voi ihailla sieltä netin ihmeellisestä maailmasta. Kun vaikka nyt puhunkin Dioxisin voimista, niin sillä on todelliset voimat. Eli jos joku uhkaa Dioxisia, niin se ei tiedä hyvää. Mutta se on vain
sellainen pieni varotoimenpide, mutta en halua pelotella teitä, vaan haluan vain sanoa, että dioksis vaan ilmestyy silloin, kun vaara uhkaa. Se ei tee sitä ihan tahallaan missään Pokemon-leffoissa. Se vaan niin kuin puolustaa avaruuden kunniaa. Siitä on tässä kyse. Eli miksi puhutaan dioksisista? Sen voimat ovat aivan uskomattomat. Siitä tässä on kyse. Se ei muuta tee kuin puolustaa itseään, jos vaara uhkaa. Ei se sitä niin kuin ihan pahalla tee. Vaikka itsekin joutuisi dioksisiin vangiksi, niin sen hypnoosin voimat on ihan samaa tavaraa, mitä se silloin oli. Ei ymmärrätte nyt hyvin tämän homman. Eli miksi puhutaan dioksisista? Miksi? Siksi, koska se on legendaarinen Pokemon. Niin miksi me puhumme siitä? Koska sitä voidaan hyödyntää näissä peleissä. Eli jos te olette saaneet sen toisen formen, niitä on 1, 2, 3, eli 3. Niin miksi nyt on kyse dioksisin voimista? Eihän se... Mutta mä tämän videon jälkeen sitten yritän etsiä teille siitä hyvän kuvan ja lähetän sen tänne YouTubeen. Mä teen sitä videon pätkän. Näette sitten minkälainen forme sillä on. Sitten jos sen saan tehtyä, niin sitten näette sen toisen ja kolmannen formen. Sillä on 3. Puolustus, hyökkäys ja niin edespäin. Eli voin olla ihan 100 varma, että siinä on kaikki ne formet. Kun ei tiedä, mitä se dioksis tuo tullessaan tänne Suomeen, kun se saapuu, niin te tulette huomaamaan, te huomaatte sen, miten se ja sen formet ovat erilaisia. Niin, koska... Niin. Dioksishan täällä kävi. Ja ilmestyy tänne kuitenkin vielä 7. päivä heinäkuuta. Ihan totta se on. Se ilmestyy tänne. Te sitten huomaatte ja opitte sen voimista jotain. Se ei ole yksinkertaista, mutta siinä on tarkkaavaisuus, huolittavuus, huolellisuus ja päättäväisyys. Niin ainakin dioksis voi itse sen vaikka todistaa teille, jos ei muuta. Mutta en tiedä, miten dioksis sitten voi ihmisten ilmoille ilmestyä niin todellisuudessa kuin oikeassakin elämässä. Sen voi nähdä virtuaalisesti. Kun se ilmestyy, kun otatte sitä vaikka kuvaa, voitte kosketella. Se on aivan todellista oikeasti. Sitä voi kosketella ja ottaa kuvia. Kun saatte sen, se on aivan hieno sen toinen forme. Voin vaikka todistaa sen. Sitten kun se ilmestyy. Se on ihan yksinkertainen homma. Siinä ei kauan mene, kun te tulette sen huomaamaan. Se huomioidaan ja tiedetään. 7. päivä. Heinäkuuta. Eli nyt tässä kuussa. Mutta tiedoksi, mä voin olla 100 varma, että mä tiedän dioksisin
kuin omat taskuni. Siitä ei ole epäilystäkään, että enkö tietäisi. Mutta Dioxisk on Pokemon, joka matkustaa avaruudessa. Jossain tuolla kaukana avaruudessa. Sen voi kuvitella, miten se matkustaa sieltä, tänne Suomeen. Se on yksinkertaista. Mutta en ole ikinä nähnyt sen ilmestyvän tänne, niin todellisuudessa sen näkee kyllä, mutta se on aika hieno Pokemon silti, vaikka se niinku haluaisi niinku tänne saapua, mutta kun se on vaan sellainen juttu, että kun sen näkee vasta ilta myöhään illalla vasta. Voitte kuvitella, miten näette Dioxisin unessa, kun se lukee teidän ajatukset. Ja miten se lukee teidän ajatukset? Se tuo sellaista psyykkistä voimaa, mikä sen sieltä aivonystyröistä tulee. Kun se tulee, niin te näette avaruuden ja sen, miten se matkustaa siellä. Se tuo turvaa ja hyvää oloa koko ihmis väelle, joka täällä Mikkelissä nykyään nyt sitten asuu. Niin siitä kaikki ihmiset on erittäin kiitollisia, että Dioxis on olemassa. Se aina tuo turvaa ja rauhaa ihmisille. Ei. Tässä videossa on nyt ne tärkeät asiat, mitä kannattaa nyt Dioxisin nähden huomioida. Mutta tässä oli nyt video tällä kertaa, ja muistakaa tilata kanava ja painakaa tykkäysnappia, jos tykkäätte, ja kommentoikaa, jos Dioxisista on jotain kysyttävää. Kysymyksiä heittäkää ihmeessä, niin voin sitten kertoa teille lisää Dioxisin voimista ja sen olemassaolosta. Se on ihan helppoa se. Mutta joo, se on sitten seuraavan videon, ja muistakaa tilata kanavani, ja olette tärkeitä ihmisiä kaikki. Ei muuta kuin rauhallista ja hyvää kesäloman jatkoa. Me palaamme viikonloppuna asialle ja kerromme lisää Dioxisista, kun se tänne ilmestyy. Toisissa seuraavan kertaan heippa ja hyvää yötä. Moi moi!